Moikka! Haluatko tietää, mitä meidän sälekkaihdehuoltoon kuuluu? Tuu vaan peremään. Mä oon Max. Mä työskentelin aikoinaan mun isän sälekkaihdelliikkeessä. Ja isällä työskenneltyäni mä huomasin, että välillä kun asiakkailla meni sälekkaihtimet rikki, niin sitten niihin myytiin vaan uudet kaihtimet vanhojen tilalle, vaikka ne olisi ollut täysin korjattavissa. No tästä sitten saatiin ajatus ja niin syntyi Kaihdinkorjaus Max. Ja nyt Kaihdinkorjaus Max on Suomen suosituin sälekkaihdehuoltoyritys. No mitä tähän huoltoon sitten kuuluu? Mä näytän. Huollon aikana me vaihdetaan sun kaittimesta kaikista eniten kuluvat osat. Näin sun ei tarvitse soittaa vuoden päästä, että hei Max, taas mulla meni yksi osa rikki. Huoltoon sisältyy myös vuoden huoltotakuu, eli jos vuoden sisällä niihin kaihtimiin tulisi jotain vikaa, me tullaan ilmaiseksi katsoa ja fiksaa ne kaihtimet. Ja itse asiassa se takuu on niin vahva, että jos ne olisi jostain syystä mennyt rikki silleen, että niitä ei pystyisi enää korjata, niin me tilataan sulle suoraan ilmaiseksi kokonaan uudet kaihtimet. Kannattaako huoltaa yksi kaihdin kerrallaan vai kaikki kaihtimet kerralla? Se riippuu vähän teidän tilanteesta. Nyrkkisääntö on, että yli 10 vuotta vanhat kaihtimet kannattaisi kaikki huoltaa samalla kertaa. Huollon avulla saadaan pidennettyä kaihdinten elinkaarta, minkä takia se on paljon ympäristöystävällisempää kuin uusien ostaminen. Onko huolto myös rahallisesti järkevä? Kyllä on. Me tehtiin markkinatutkimus, missä me kilpailutettiin 10 eri kaihdinliikettä Uudenmaan alueella. Ja tutkimuksen tuloksena oli se, että huolto oli noin puolet edullisempaa kuin uusien kaihtimien ostaminen. Jos haluat tietää, mitä sälekkaihdehuolto teille kustantaisi, niin pyydä tarjous tuosta alhaalta. Moikka!